presidenttiä hallitusta vastaan. Sen sijaan nimityskiistan lietsomaan keskusteluun presidentin valtaoikeuksien karsimisesta Urpilaisella ei ole vielä omaa eikä puolueen kantaa. Me tulemme ottaa kantaa myös tähän asiaan ensi kevään puoluevaltuustossa. Uuteen demaripuheenjohtajaan kohdistuvat kovat odotukset. Urpilaisen varovaisuutta ja näkymättömyyttä on jo ehditty moittia, ja SDP:n kannatusluvut ovat painuneet ennätysalas. Täytyy sanoa, että SDP-kannatus on ollut jo pidempään alamaissa, ja nyt uuden puoluejohdon tärkeä tehtävä on tietenkin lähteä rakentamaan sitä luottamusta kansalaisten välillä, jotta suomalaiset voisivat luottaa SDP:hen jälleen. Paljon puhuttu uusi SDP näyttää ainakin tämän päivän puheiden perusteella olevan vielä pahasti hakusessa. Uusi puheenjohtaja on tosin luvannut uudistaa työhuoneensa puoluetoimistossa, mutta pelkillä uusilla verhoilla SDP:n kannatus tuskin kääntyy nousuun. Puheenjohtaja itse ei paineita myönnä ja uskoo galluplukujenkin ajan myötä paranevan. Tämä ei ole mikään pikajuoksu, tässä ei haeta pikavoittoja. Luottamuksen rakentaminen ottaa aikaa. Meidän tähtäin on viime kädessä 2011 eduskuntavaaleissa. Tämä on maratonjuoksu. Kunnat käyttävät peruskoulun oppikirjoihin rahaa hyvin erilaisia summia. Eniten satsaavat kunnat käyttävät